Joel. Mä oon Niko. Meidän bändiä. Faneja. Faneja, Blind Joel Fans. Kiusaamista. Kiusaamista. Keikkoja. Suomen ulkopuolella. Jep, ulkomaan kiertueita. Ja samalla ehkä hetkeksi sellaista omaa rauhaa, mutta sitä ehtii tehdä sitten myöhemmin. Altavastaajuuden sellainen vallankumous. Ja altavastaajuuden semmoinen niinku... Me halutaan olla se altavastaajien niinku sankareita ja esikuvia. Jos miettii meidän bändi, mä olin vasta tämmöset kiukkunen. Mutta toisaalta myös hyvin avara. Kyllä. Vehnäolut tai GT? Gin and tonic. Toivottavasti meidän musiikista. Eikä vaan Euroviisusta. Mä en tiedä mikä on kauneita, mitä on sanottu, mutta ehkä niinku se, että jotkut fanit tatuoi jotain niinku meistä liittyvää tai nyt joku oli tatuoinut mun niinku naaman silleen tosi isolla tohon, niin siitä tuli kyllä semmoinen olo, että on tehnyt jotain merkittävää elämässä, jos joku noin haluaa tehdä. Se varmasti, sit se on hienoa nähdä, jos meidän keksimät biisit resonoi jengissä. Henkilökohtaisesti kauneinta kuitenkin, mitä musta on sanottu, oli mun hyvä ystävä sanoi mulle kaiken tämän haipakan keskellä, kun sitä ressas paljon tätä kaikkea hulinaa, niin että sä laulat tuommoisessa aivan järkyttävän suositussa bändissä, mutta se on tylsin asia sussa. Se oli tosi kaunista mun mielestä sanottu. Celine Dionin My Heart Will Go On. Slipknotin Dualit. Tulossa vielä. Tulossa. Ehkä se, mun mielestä se, kun sä keksit jonkun semmosen biisi-idean tai jonkun kertsin tai joku vastaava, mikä on niinku silleen tosi säväyttävä ja se tuntuu sus itses. Haippi. Huomenna on ok. Vittuporko. Blind Channel. Mä teen sen joka aamu. Mä oon ihan hirveä ihme. Victoria Pedretti. Se, että sä et voi mitenkään tietää, mitä tulevaisuudessa tapahtuu, kun kaikki on jonkun... Ne on myös sun käsissä, mutta silti joku muu ylempi voima tai kohtalo päättää sen, että miten asiat menee. Ja se on jollain tavalla käsikirjoitettu, mutta sä voit siihen itse jollain jossain määrin vaikuttaa. Mutta sun ei kata liikaa yrittää vaikuttaa siihen. Ehkä vähän samanlainen mulla niin kuin merkittävä oivallus oli just, että ei kannata ottaa kaikkea niin helvetin vakavasti.